Onkohan meillä kuule käsillä Suomen autourheiluhistorian ensimmäinen somebiifi? Juha Koskiniemi, tää on haaste. Sinä vastaan minä alkuperäisestä erikoismiehen tittelistä. Mä en siihen ota kantaa, että kelle nyt se flanellipaita kuuluu, mutta eiköhän se selviä Kauhajoella, jos vaan Juha ottaa haasteen vastaan. 25.3. Kauhajoen Sotkan jäärytetyllä maaradalla ajetaan Legendsi-testipäivä. 2x5 rinkiä, 200 €. Jos sä haluat päästä testaamaan Legends-autoa, katso mun Instagramista tiedot. Samana päivänä myös sitten selviää, että kumpi sitä flanellipaitaa nyt saa pitää päällä sitten, onko se Markus vai Juha. Tuu testaamaan Legendsia tai muuten vaan hengaamaan Sotkaan. Ei muuta kuin nähdään ensi viikon lauantaina.